No anna olla vaan. Anna vaan olla jarrulöysillä, ei tiukata sitä suotta. Kala se on kumminkin. Pistää. Nyt vaan niinku varovasti pumppaat sitä. Just noin, älä aina löysiä yhtään. Kella, ettei kato. Tänne päin. Rauhallisesti. Ryssän lohi. Kyttyrlohi. Joo. No niin. Joo, kyttyrlohi. Oi jumala. Ja karkas heti. Joo, heti irtos kato. No ihan kivahan toi jo. Tienattiin rahaa. Oi jumala, joo. Kasvaako noin iso? Tämä ei kasva kuin 2 kiloa. Tuossa on tuo. Eikö? Laita se siipi kunnolla. Joo. Tämäkin on näköjään rikki tää haa. Joo, ryssän lohi se. Mennään tuohon rantaan. Ja... Katsopas nyt tänne videoon, kun te olette kuvassa. Onnittelut. Kiitos.